Niin, hyvät synkoppilaiset ja musiikkitieteilijät, minusta on tavattoman hieno idea pitää tällaisia niin kuin työelämän suuntautumispäiviä ja pohtia vähän tätä tulevaisuutta. Ja nyt tietysti omalla kannalla siis mun tilanne on se, että tavallaan siis mulla on kokemusta niin kuin ajassa ja paikassa aika pitkään, kun mä oon ollut hirveän kauan aikaa, jotain 40 vuotta professorina kaikkia. Sitten mä oon myöskin ollut niin kuin eri paikoissa ympäri maailmaa, että mä niin kuin oon nähnyt, mikä tämä musiikkitieteiden tilanne on maailmassa. Ja nyt niin kuin tältä pohjalta sanoisin, että mä olen kyllä erittäin optimistinen, ja tämä on täysin semmoista toiveajattelua eikä ystävällistä juttua, vaan niin kuin ihan realismia. Nimittäin, jos mä ajattelen muualla maailmassa, nuoren musiikkitieteen tilanne on kyllä paljon heikompi, esimerkiksi Amerikassa ja sitten niin kuin Euroopassa, Ranskassa ja Italiassa, että Suomessa siis tärkein tekijä on tämä musiikkielämän valtava aktiivisuus ja dynaamisuus. Että vaikka nyt me eletään tämmöistä vakavaa talouskriisin kautta, että on todella paha tilanne, niin jollain tavalla tämä ei ole vaikuttanut tähän meidän musiikkielämän rakenteisiin sillä tavalla niin kuin lamauttavasti kuin monessa muussa maassa. Että ei meillä ole lakkautettu orkestereita, kokonaisia orkestereita ja niin kuin tehty tämmöisiä radikaaleja muutoksia. Tietenkin on joissain oppilaitoksissa on lakkautettu niin kuin linjoja. Mä olen huolissani taide- ja musiikinlinjasta eräs paikassa, mutta ei niin kuin sillä tavalla kuin muulla maailmassa. Ja kun musiikkielämä on aktiivinen, niin se vetää näitä meidän edelleenkin meidän opiskelijoita pikemminkin niin päin, että niitä viedään meiltä ennen valmistumista, jolloin he näkyy sitten yliopiston tilastoissa keskeyttäneenä, mutta mä nyt en sitä suoraan se meitä liikuta, mitä se näyttää yliopiston kannalta. Että tietysti teidän kannalta, niin minun mielestäni tilanne on parempi kuin melkein missä tahansa muussa maassa, kun mä ajattelen. Joo. Kyllä. Entäs sitten tämmöiset erikoisalueet, niin kuin jos ajatellaan musiikkitieteilijä kirjoittaa ja puhuu musiikista, niin tämmöiset niin kuin digitaalisen ajan niin kuin työkentän muutokset, niin miten näkisit, miten me asetutaan näihin haasteisiin tässä, että koulutus ja työelämä saataisiin. Tämä digitaalinen muutos on aivan valtava, siis teknologian kehitys on peruuttamaton, että me ei voida palata enää siis niin kuin aikaisemmin kausiin, ja tämä on tavallaan siis, niin kuin, siis teidän siis musiikkitieteilijän eduksi, koska niin kuin siis tehän saatte siis tämmöistä koulutusta nyt sitten kirjoittamiseen ja tämä digitaalisen tekniikkaan ja kaikkeen tämmöiseen. Et siis muusikothan tarvitsee siis niin kuin teidän apua. Ei ne raukat selviä siis musiikkielämässä ilman siis tämmöisiä taitoja. Ja silloin tarvitaan siis kaikenlaisia siis mediatoimittajia, opettajia, julkaisijoita ja toimihenkilöitä ja managereita ja niin kuin tätä digitekniikkaa hallitsevia ihmisiä. Että siinä on aika tärkeä, niin kuin sanoit, aika tärkeä sellainen alue, missä musiikkitieteilijä voi menestyä. Kyllä. Entä sitten tämmöinen, kun puhutaan paljon, että tämmöinen kaanonien ymmärtäminen ikään kuin menettäisi merkitystä tämmöisessä vaikka taiteen tutkimuksen tai humanismin muissa aineissa, että meillä on tätä tietoa nyt ihan valtavasti taas, ja sieltä ei tarvitsisi ehkä niin paljon erottuakaan aina tämmöisenä kaanonin tuntijana? No tässä, tämä on oikein hyvä kysymys. Ei. Siis kaanon täytyy niin kuin tuntea, ja monet niin kuin protestoi kaanonita vastaan, ja niitä dekaanonisoidaan, mutta ne raukot, ne ei edes tiedä, mitä kaanon on. Et siis se on ihan hälyttävää, miten sitä tämä, siis niin kuin esimerkiksi taidemusiikin perusasioiden ja perustaitojen niin hallitseminen on niin kuin alhaista mun mielestä. Eli se on hälyttävää. Ja musiikin tuntemus, kun sitä vaaditaan, että kykenee tunnistamaan säveltäjät, tyylit ja muotorakenteet. Että sitä täytyy aina opiskella lisää. Ja sitten vielä se, että niin kuin tämä internet-tietoisuus, tätä nopeaa tietoa, joka on usein näennäistä tietoa. Siis me saadaan tietoa kyllä hyvin nopeasti kaikki pikkutiedot, mutta sitten se varsinainen hidas tieto, joka on juuri tätä varsinaista musiikin tuntemusta, niin sitä voi opiskella vaan hyvin hitaasti. Se kestää kauan aikaa. Se on vaivalloista ja hidasta. Niin tarvitaan opettajia, siis ihmisiä ohjaamaan, eikä vaan koneita. Niin siinä on kyllä aika paljon tämmöistä niin kuin haastetta mun mielestäni. Kyllä. Joo. Ja sitten
ristipaineita riittää muutakin. Entäs tämmöinen, että edelleen niin kuin musiikkielämässä tarvitaan sinne, jos ajatellaan muita kuin näitä kirjoittajia, niin osaajia, organisaatioja, niin tämmöiset niin kuin talouselämän tuntemusasiat, joo, ne jotenkin tuntuu nousevan entistä tärkeämmiksi. Miten näkisit tämän niin kuin koulutuksen sitomisen siihen, että tämmöinen niin kuin pitäisi ehkä valita polku vähän aiemmin jos, ja ottaa tämmöisiä alueita haltuun, että pärjää siinä kilpailussa työpaikoista? Joo, tavallaan kyllä, mutta tavallaan siis kun on musiikkitieteen maisteri, niin sehän ei niin kuin johda siis mihinkään nimenomaiseen ammattiin, mutta siinä onkin sen voima myöskin. Silloin tämä kaikki ammattit on niin kuin auki sen jälkeen. Mutta on ihan totta, että kun yhteiskunta on ekonomisoitunut siis aivan hälyttävällä tavalla, siis on tämä globaali ilmiö, niin siinä näitä taitoja sitten tarvitaan siis nykyelämässä. Ja niitä, no aikaisemmin muistan, tästä puhuttiin kerran Erkki Salmahdan kanssa jo kauan sitten, hän sanoi, että joo, että nehän voi opiskella sitten kurssimuodossa äkkiä, mutta ne perustiedot niitä opiskella hitaasti ja kauan, mutta no sanoisin kyllä niin, että niin, aika tärkeää on tietenkin, että löytää sen oman tien, semmoisen oman erikoispolun tässä musiikkitieteessä ja sen erikoistumisen, mutta ei ehkä myöskään liian varhain. Jorma Panulahan sanoi, joka on treenannut näitä huippukapemestareita, että jos haluaa huipuksi, niin pitää olla laveja perusta, pitää opiskella kaikkea mahdollista ensi alkuun. Ja sitten vasta niin erikoistua, niin minäkin näkisin, että pitäisi nyt heti paikalla ryhtyä erikoistumaan sitten johonkin siis talousalaan, vaan siis vasta sitten, kun on tämä musiikkitieteen perusjuttu hallinnassa. Okei. Okay. Okay. No niin, kiitos.